Hei ja kesäterveiset sinulle, rakas katsoja. Tervetuloa Muun TV:n Gamerin pariin. Minä olen Raine. Ja minä olen se Jarkko. Järkölää. Tällä kertaa arviossa kesäpeli, kesäleffan myötä Prince of Persia, The Forgotten Sands. Elokuva on aika yhdentekevää viihdettä, semmoinen kesäleffa, peli itsessään. Onko se sama linja, onko se myöskin yhdentekevää kesäviihdettä? Otetaan selvää. Mikä ettei? Prince of Persiahan on siis jo todella pitkä ollut sarja. Parikymmentä vuotta pyörinyt jo. Alkuvaiheessahan se oli, muistetaan siitä, että se oli hyvin helvetillinen dominoiva pelisarja, joka oli suhteellisen vaikea. Sitten tuossa Pleikka 2:n aikoihin tuli näitä The Sands of Time, jonka pohjalta myös tehtiin leffakin nytten, niin silloin sarja nousi uuteen suosioon. Eikö tämänkin nimi ole Sands of Time? Ei, tämä nimi on The Forgotten Sands. Okei, mutta Sands siihen huitenkin. Kaikissa peleissä kuitenkin pyörätään naavikolla, eli katsojille ja Jarkollekin tiedoksi, että The Forgotten Sands, Prince of Persia arvostelussa. Okay. Mutta se nyt on periaatteessa ihan se ja sama sinänsä, että pohjimmiltaan, että puhutaanko mistä Sandsista. Pelin juoni nimittäin on ihan se ja sama loppujen lopuksi. Pelin juonihan on siis todella kliseinen ennalta arvatta, eikä sillä ole oikeastaan mitään väliä, koska akrobatiahan on siis koko pelin pääpointti loppujen lopuksi, ja Persian prinssi taitaa se erinomaisesti. Tyyppi on sulava kuin voi kuumalla paistinpannulla helteisenä kesäpäivänä, eli pystyy juoksemaan seiniä pitkin, vetämään loikkia tankojen välissä, hyppymään puomista puomiin. Muinaistaanko Spider-Man? Joo, siis Spider-Man ilman trikoita. Päätarkoituksena monissa kohdissa pelissä on se, että astutaan johonkin isoon halliin tai muuhun vastaavaan huoneeseen, näytetään kameraa jo siitä läpitte, että mihin oikein pitää mennä, ja sen jälkeen mennään. Ja yleensä tämä pääpiste, mihin pitää päätyä, on jossain katon rajassa, siellä 40 metrin korkeudessa. Portaita ei tietenkään ole, joten täytyy kepotella sitten jotain muuta reittiä sinne. Tää on aika putkimaista. Joo, tää on siis todella putkimaista, lineaarista, kädestä pitelyä. Jos sanotaan, no Alan Wake esimerkiksi. Alan Wake ei millä tavalla liity tähän peliin, mutta sitä sanottiin, että se on hyvin lineaarinen ja putkimainen ja muuta vastaavaa, että et voi liikkua mihinkään. Pelatkaa Prince of Persia, The Forgotten Sands, niin tiedätte, mitä on putkimainen. Monissa kohdissa, jossa uskoisit, että nyt vaaditaan paljon taitoa, esimerkiksi kun sä taiteilet jonkun pitkän lankun ja puomin päällä siellä lähellä taivaita ja uskot, että kohta tulee kuolema, niin sun on periaatteessa mahdoton kuolla siinä. Ihan sama mihin suuntaan sä veivät, se kävelee automaattisesti siitä läpitte. Ja myös seinäjuoksut ja kaikki muut temput hoituu oikeastaan ihan yhtä liipasinta vetämällä. Sä et kuulostakaan sitä, että sä oot sulla ollut hauskaa sitä peliä pelatessa. Kyllä, siis oli periaatteessa hauskaa, koska okei, otetaan tää kesäleffajuttu. Siis Prince of Persia -elokuva on haukuttu ja siinä mielessä, että se on sellainen perus kesäelokuva. Sä käyt teatterissa katsomassa sen kavereiden kanssa, kaikilla on kivaa. Sitten 5 minuuttia myöhemmin te menette ostaa jäätelöä, kukaan ei edes muista, että mikä se elokuva oli. Ja periaatteessa tää peli on aika samaa tasoa, että kyllä tämä nyt pelaa kerran läpi, mutta sitten tämä meneekin johonkin GameStopin vaihtopeleihin. Tässä ei ole mitään mittaria, milloin voimat loppuu tai mitään tällaista, ei ole? Ei ole näille akrobaatsille voimistelijataidoille, mutta tässä on kuitenkin sitten vielä energiamittarit näille erityisvoimille. Ja tärkeimmästä erityisvoimista on ajan takaisin päinkelaus. Eli siinä vaiheessa, kun yrität, joo, kyllä pystyy kyllä aikaa taaksepäin. Ja sille yllättäen on tosi paljon käyttää. Tämän lisäksi pystyy myös pysäyttämään aikaa sillä tavalla, että vedet seisahtuu, joilla käytetään hyvin paljon, että vedet muodostaa, esimerkiksi vesiputous muodostaa seinän tai vesipilari muodostaa jonkinlaisen tangon, jota pitkin pystyy sitten kiipeilemään vielä lisää. Ja muutenkin näitä erikoisvoimia jaetaan tässä pitkin peliä, jota täytyy sitten käyttää ihan taisteluissa ja ongelmanratkonnassa hyödykseen jatkuvasti. Näiden lisäksi on vielä sitten tällainen experience point boardi, jossa pystyt ostamaan taistelusta saaduilla kokemuspisteillä sellaisia tuli-, maa-, vesivoimia. Mutta näissä voimissa on se, että ne vaan on siellä, niillä ei tee oikeasti koko pelin aikana yhtään mitään. Yes! Yeah! Että siellä on joka voimaa on 4 eri tasoa, ja sitten siis siellä on todella paljon näitä laitettuja tänne sinne kokemuslaudalle näitä voimia, mutta sä et tee niillä mitään. Ja sitten kun ne kuluttaa sitä samaa energiaa kuin mitä tää ajan taaksepäin kelaaminen kuluttaa, niin ei niitä viitsi käyttää, koska se ajan taaksepäin kelaus on tämän veden seisauttamisen ja muiden skillsien osa se tärkein. Kenelle tää peli on tarkoitettu? Tää on tarkoitettu varmaan niille, jotka on tykästynyt sarjan aiemmin peleihin.
tai niille, ketkä saa tämän halvalla jostakin, tai kellä on liikaa rahaa. Edelleenkin se kesäviide on tässä, mikä tulee, siis pelihän julkaistiin nyt toukokuun loppupuolella. Ja tää on tällainen muutaman illan kiva rundi, tässä ei tarvitse paljon vaivata päätään. Jossain vaiheessa voi vähän mennä hermot loppupuolella, mutta... Joo, ehkä me vähän liikaa keskitytään negatiivisin puoli. Onhan tää seinäkiipeily tässä ihan hauskaa. Se on hauskaa, joo. Se on tyylikästä ja se toimii. Joo. Ja siis erityisesti mikä tässä, mitä en voi haukkua, siis on tää taistelusysteemi. Että siinä on todella paljon fiilistä, kun sitä jengiä oikeasti tulee sieltä todella paljon. Että nyt ei puhuta siitä, että siellä joku pari kolme luurankoa tulee sapelit heiluen, vaan sieltä tulee suurin piirtein joka tappelussa sitä näitä eläviä kuolleita riutuu kimpussasi ehkä joku 40 vähintäänkin, plus siihen vielä erilaisia vihollistyyppejä, joilla on jotain kilpiä tai joilla on, jotka on isompia, jotka joita vain tulee, joita pitää möyhentää. Okay. Ja siis möyhentäminen on tyylikästä, että tässäkin tietysti hyödytään akrobatiaa todella paljon, että pelkän hyökkäysnapin hakkaamisen lisäksi. Tässä on itse asiassa todella paljon Batman Arkham Asylum -pelistä tuttuja elementtejä. Tai sitten Batman Arkham Asylumissa oli paljon tuttuja elementtejä Prince of Persiasta. Perushakkaamisen lisäksi just lähtee tuolta Y:stä tai kolmiosta tämä maahan heitto. Ja jos tyyppi makaa maassa, sen voi tappaa yhdellä iskulla. Pystyt tekemään, hyppäämään vihollisten päälle ja sitten tekemään semmoisen takaperin voltin. Schlubelin, jolla shivallat sapelillasi tuon elämän kuolleen lopullisesti kuolleeksi. Prince of Persia omasta mielestäni noin 7 arvoinen, 40. Ei, siis joo, ymmärrettävä salasana. Niin, ei, siis, salasana, arvosana. Arvosana. Siis se on hyvää, se on tyydyttävää viihdettä. Joo. Se on viihdettä. Se ei ole mikään maailmaa mullistava, mutta se on viihdyttävää. Ja se riittää varmaan monille muutoksi illaksi. Niin jos haluaa sulavia liikkeitä, jos olet aiemmin pelannut sarjan pelejä, jos koet, että kesällä tullut leffa oli paras näkemäsi elokuvateatterikokemus koskaan, niin sitten Prince of Persia The Forgotten Sands löytyy siis Pleikka 3:lle, Xboxille on versionsa, Wiille on oma juttunsa, siitä en tiedä yhtään mitään, se on aivan erilainen versio. Sitä peliä ei yritä olla mitään muuta, mitä se on, se ei yritä uudistaa genreä millään tavalla, se vaan tekee sen, mitä se on tehnyt aiemminkin, ja ne, jotka tykkää, tulee tykkäämään tästäkin. Joo. Ja PSP:llä ja DS:llä löytyy siis myös omat versionsa, että DS. Joka... Joo. DS. Ei DC. Gamer oli tällä kertaa tällainen. Raine oli tällä kertaa tommonen. Yes. Ei se mitään. Se oli kesäpeliarvostelu. Mennään kohta ulos, otetaan paita pois ja tutkitaan nännikarvoja. Ja kiertää mäkeä alas toiseen halaten. Kyllä, joo. Sellaista gamerissa seuraavalla kerralla ehkä.